Enemmän kuin meikkivoide, enemmän kuin vieteivoide, uusi L'Oreal väri PC-voide. Korjaa epätasaista ihon väriä, kauniin takainen lopputulos. Väripigmentit sulautuvat ihossa sävyyn. Vihreä vähentää ihon punaisuutta, vihreä korjaa keihdyttäviä ja harmahtavia sävyjä. Uusi L'Oreal PC-voide. We're worth it. Nyt Hong Kong tavarataloista. Luotettava Devalta akkuporakone kahdella akulla 99 euroa ja kaksi jättikrysanteemia yhteensä 13.50. Lisää tarjouksia uudesta kuvastosta hongkong.fi. Henna, Heli, Jaakko, Mirja, Sanna, Niko. Se on oikeasti maailman paras äiti. Kiva sit, kun koulussa kaikki puhuu niin kuin, kuinka kiva oli bileistä ja tolleen. Miksi sun pitää olla ainoa tommonen idiootti? Kyllä. Minä olen luule! Mitä sulla vaivaa? Mä en rauhu kuule kestään! Peli, peli! Koska kaikki eivät ole filmimestareita, nyt parivoitu kananpoika Kotsonen, tai 5.90, kotipizzasta. Wow, ei ole mitään, mitä voittaisi Turbo Powerin. Siitään kalkkia lika poistaa kalkkia Turbo Powerilla yli tuplasti tehokkaammin kuin muistaisuaineet. Uskomatonta. Muutamassa sekunnissa sekä metalli että lasi näyttävät kuin uudelta. Siitään kalkkia lika Turbo Powerilla väärin ja lika on poissa. Kokeile testivoittajaa Siitbangiltä. Osta 5 keijuriini tuotetta. Saat ihanan muumimukin. Tutustu valloittaviin mukeihin ja lisäohjeisiin osoitteessa keijuriini.fi. Viikonlopun leffaputkessa. Carolina Estin. You will meet a tall, dark stranger. I'll get me there in a few moments. Sunnuntaina 9. Nelottelu. Boy. Thank you.
Gentlemen, to the Fandango 100%.